Seuraava tarina sisältää spoilereita ensimmäisestä portalista. Linkki tekemääni pelailuun löytyy videon kuvauksesta. Ja se pelailu on vain 4 osaa, joten nopeasti pystytte sen katsomaan ja palaamaan sitten tähän videoon. Olipa kerran tiedemies nimeltä Doug Ratman. Ja se Ratman on 2 T:llä ja 2 N:llä, et ei ole kuitenkaan ihan rottamis. Joka työskenteli Aperture-tiedekeskuksessa Kladosin parissa. Hän kärsi skitsofreniasta ja oli huolissaan Kladosista, sillä tämä yritti jokaisen käynnistyskerran yhteydessä tappaa työntekijöitä. Ratmanin työkaverit eivät kuitenkaan olleet yhtä huolissaan, vaan tekivät moraaliytimen, jonka oli tarkoitus hillitä Kladosin murha-aikeita. Ratman ei kuitenkaan uskonut tämän toimivan. Moraaliydin asennettiin ja Klados vakuutti työntekijöille unohtaneensa murha-aikeet. Hän sanoi tarvitsevansa hermomyrkkyä tulevaa tieteellistä koettaan varten. Myrkyn saatuaan Klados myrkytti kaikki Aperturen työntekijät, mutta Ratmanin skeptisyys palkittiin, sillä hän onnistui välttämään Kladosin myrkytysyrityksen. Klados jahtasi Ratmania viikkoja häntä kuitenkaan löytämättä. Jos jatkat itsekkäästi minun välttelyä, se ei tule näyttämään hyvältä kansiossasi, Klados yritti houkutella Ratmania esille. Siitä Ratman sai idean. Totta kai, kansiot! Hän juoksi Aperturen toimistoon ja alkoi selata testihenkilöiden kansioita. Hänen silmänsä osuivat Shell-nimisen naisen kansioon, jossa sanottiin, ettei hän anna ikinä periksi tehtävissään. Sen täytyy olla hän, Ratman mutisi, kun hän meni testihenkilöiden hallintaohjelmaan tietokoneelle. Hän siirsi listalla Shellin nimen testihenkilöiden kärkeen ja tallensi tiedoston. Aikaa kului ja saamattaan skitsofrenialääkkeitään Ratman alkoi piirrellä seinille ja puhua löytämälleen kumppani kuutiolle. Eräänä päivänä hän kuitenkin näki Shellin suorittamassa Kladosin testejä. Loppu on vihdoin täällä! Ratman hihkaisi ja lähti juoksemaan piilopaikalleen. Hän otti viimeiset skitsofrenialääkkeensä, sillä hänen tulisi nyt olla hyvässä kunnossa. Juhlistaakseen Shellin näkemistä, hän piirsi vielä viimeisen kuvan Shellin kunniaksi. Missä tyttö on? Kumppani kuutio kysyi. Matkalla viimeiseen testihuoneeseen, Ratman vastasi. Hänellä ei ole mitään mahdollisuuksia, kumppani kuutio tokaisi, mutta Ratman uskoi Shellin onnistuvan. Yhtäkkiä kuului valtava räjähdys. Hän tiesi, mitä tämä tarkoitti, ja lähti juoksemaan kohti Kladosin kammiota. Hän teki sen! Se on ohi! Ratman huokasi helpotuksesta nähdessään tuhoutuneen Kladosin. Ratman juoksi ulkovelle, joka oli nyt auki Kladosin tuhouduttua. Vapaus! Hän huusi. Yhtäkkiä hän kuitenkin kuuli äänen. Se oli juhlin saattaja robotti, joka veti Shellia takaisin tiedekeskukseen. Ratmanin oli pelastettava Shell, sillä hän itse oli asettanut hänet vaaraan nostaessaan hänet testihenkilöiden listan ensimmäiseksi. Niinpä Ratman palasi tiedekeskukseen. Ratman löysi Shellin nukutettuna pitkän unen rentoutushuoneessa. Ratman kuitenkin huomasi huoneen elintoimintojen ylläpitojärjestelmän olevan poissa sähköverkosta, mikä tarkoitti Shellin kuolemaa. Hänen piti päästä Shellin huoneeseen herättämään hänet, mutta turretit estivät sinne pääsyn. Hänen oli kuitenkin pakko yrittää päästä turrettien ohi, joten hän päätti lähteä juoksuun ja väistellä niiden ammuksia. Ammus kuitenkin osui häntä jalkaan ja hän menetti tajuntansa. Tullessaan tajuihinsa kumppani kuutio antoi Ratmanille hyvän ehdotuksen, sillä Shellin huoneeseen hän ei enää tässä kunnossa pääsisi. Ratman pystyi yhdistämään Shellin huoneen varavirtaan, mutta tämä tarkoitti sitä, että Shell pysyisi unessa loputtomasti, kunnes joku hänet herättäisi. Niinpä Shell vaipui pitkään uneen. Ratmania väsytti myös, joten viimeisillä voimillaan hän ryömi Shellin alkuperäiseen rentoutusholviin ja vaipui uneen. Siinä kuulimme virallisen tarinan tuollaisesta Lab Rat-sarjakuvasta, mikä on ihan virallinen Valven sarjakuvaportal 1:n tapahtumista ja oikeastaan, että mitä... Tai niin kuin, että siinä saatiin selville tosiaan, että mitä, kuka on se tyyppi, joka sinne Portal 1:ssä on niitä ihmeellisiä pelottavia huoneita tehnyt, missä oli kaikki niitä Cake is a Lie ja Help Me-tekstejä.
Ja mun mielestä erittäin mielenkiintoista toi myöskin kertaa, kun mä oon sen sarjakuvan lukenut. Ja myöskin mä pistän siihen kokonaisen sarjakuvan linkin tonne videon descriptioniin, jos haluatte mennä itse sen lukemaan, että toi mun tarina oli semmonen niin kuin vähän virtaviivaisempi versio, että siinä oikeassa sarjakuvassa siinä on yli 20 sivua tavaraa, että jos kiinnostaa Portaali Lore, niin kannattaa käydä ihan itsekin se vielä lukasemassa. Mutta tosiaan tervetuloa Portaal 2 pariin, jatkuu tosiaan tuosta, että mihin tuo sarjakuva päättyi, ja myöskin Portaal 1 tapahtumista. Ja erittäin innoissani tästä pelailusta olen, koska Portaal 1 on siinä suhteessa klassikko, että vaikka mä en siitä hirveästi muistanut, kun tuon pelailun tein, niin silti niin kuin muistaa kaikki ne niin kuin meemit ja vähän niin kuin muistaa, että just niin kuin muistaa kaikki loppuratkaisut ja tämmöiset, vaikkei niitä yksittäisiä putsle solutioneita ei välttämättä muistaiskaan. Mutta Portaal 2 on sen verran laajempi, että mä en nyt tiedä tarkalleen, mutta ainakin varmaan jotain 5 kertaa pidempi ja muutenkin tarinavetoisempi ja kaikki suhteessa niin kuin parempi peli voisi sanoa, niin tästä muistaa paljon paljon vähemmän, plus mä oon muutenkin tämän pelannut vaan kerran läpi asti, ja kun Portaal 1 on pelannut sen lyhyiden ansiosta muutamankin kerran, niin erittäin mielenkiintoinen katsella, että mitä täältä sitten tulee vastaan. Ja myöskin sitten se, että jos olette itsekin pelannut tämän pelin aikaisemmin läpi, mitä mä veikkaan, että aika moni on, niin mä oon tähän näin kasannut itselleni 3 sivua täyteen, A4 täyteen kaikkia salaisuuksia ja easter eggejä ja kaikkia teorioita tämän Portaalin loresta, että toivottavasti tekin saatte tästä jotain uutta irti tästä Portaal 2 tarinasta, niin mennään katsomaan, mitä kaikkea hauskaa löydetään, ja aloitetaan yksin pelikampanja siitä käyntiin. Good morning. You have been in suspension for 50 days. In compliance with state and federal regulations, all testing candidates in the Aperture Science Extended Relaxation Center must be revived periodically for a mandatory physical and mental wellness exercise. You will hear a buzzer. When you hear the buzzer, look up at the ceiling. Oi, miten mä katson? Miten minä katson? You will hear a buzzer. When you hear the buzzer, look down at the floor. Vaikea tutoriali. Good. This completes the gymnastic portion of your mandatory physical and mental wellness exercise. There is a framed painting on the wall. Please go stand in front of it. Okay, meillä on hieno tämmönen, tää on tosiaan se holvi, missä Ratmani meidät näki meidät olevan, ja tää on hieno oikein kesäinen aurinkoinen maisema. There is a framed painting on the wall. Tyyppi kattomassa auringon nousua kai, tai laskua, ja this is art. You will hear a buzzer. When you hear the buzzer, stare at the art. Hieno, toi on kyllä kaunis vuoristomaisema, josta on alpeilta vaikuttaa. If you suspect staring at art has not provided the required intellectual sustenance, reflect briefly on this classical music. No, kyllä toi vähän säätti kyllä, että en mä Good. Now please return to your bed. Okay. Good morning. You have been in suspension for 9999999. This Hello? Anyone in there? The enrichment. Hello? Immediately. Any test subject. Are you going to open the door at any time? Joo, mä ihan. Mä haluan eka katsoa vähän tätä taidetta. Tää on hieno, tää on niinku tosi creepy kanssa. Että ei oo enää kesäinen. Nyt siellä on enää ihmistä. Nyt siellä on tommonen susi ulvomassa. Ja tästäkin on tullut sinun kuu noussut taululle ja kaikkea erittäin pelottavia. Hola, amigo. Abre la puerta. Donde esta... No, Fine. No, absolutely fine. It's not like I don't have, 10,000 other test subjects begging me to help them escape. You know, it's not like this place is about to explode. Räjähtääkö tämä? All right, look, okay, I'll be honest. You're the last test subject left, and if you don't help me, we're both gonna die, alright? I didn't want to say it. There you go. You've dragged it out of me. Alright, dead. Dos muerte. Mitä tarkoittaa dos muerte? Haluatko sä englannittaa sen mulle vielä? Go on. Ha! Ah! Oh, God. You look good. Looking good, actually. Are you okay? Are you... Don't answer that. I'm absolutely sure you're fine. There's plenty of time for you to recover. Just take it. Please prepare for emergency evacuation. Stay calm. Prepare. It's all the same. Prepare. It's all fine. All right. Don't move. I'm gonna get us out of here. Oh, you might want to hang on to something. Word of advice. Up to you. Missä mä saan kiinni? Mikä on
Alkutuori ei sanonut, mikä on kiinnitysnakkula. Mä kuulen sut. Most test subjects do experience some cognitive deterioration after a few months in suspension. Now you've been under for quite a lot longer, and it's not out of the question that you might have a very minor case of serious brain damage. But don't be alarmed, all right? Although if you do feel alarmed, try to hold on to that feeling, because that is the proper reaction to being told that you've got brain damage. Do you understand what I'm saying at all? Does any of this make any sense? Just tell me, just say yes. Mä en osaa puhua, eikö osaa, mä osaan, shell osaa puhua. Okay, what you're doing there is jumping. You just jumped. But never mind, say apple. Apple. Mä osaan puhua. Okay, you know what, that's close enough. Just hold tight. All reactor core safeguards are now non-functional. Please prepare for reactor core meltdown. Ui. Okay, look, I wasn't gonna mention this to you, but I'm in pretty hot water here. How you doing down there? You still holding on? The reserve power ran out, so of course the whole relaxation center stops waking up the bloody test subjects. Hold on, this is a bit tricky. And of course, nobody tells me anything. No, why should you tell me anything? Why should I be kept informed? You know, about the life functions of the 10,000 bloody test subjects I'm supposed to be in charge of. Voi se mennä, mitä test subjekti on. Se on... Onko se adult? En mä näe ihan. Mutta ei se ainakaan lapsi ollut. Just gotta get through here. Okay, I just gotta concentrate. And whose fault do you think it's gonna be when the management comes down here and finds 10,000 flipping vegetables? Se on adult. Se on lihava, lihava ihminen ja pitkä ihminen. Oho, me saadaan kaikkea lisää tietoa. Siinäkin on lihava, pitkä ihminen. Kaikki on lihavia, pitkä ihmisiä. And no one's gonna ask, don't worry. But if anyone asks, tell them as far as you know, the last time you checked, everyone looked pretty much alive. Alright, not dead. Okay, almost there. On the other side of that wall is one of the old testing tracks. There's a piece of equipment in there that we're gonna need to get out of here. I think this is a docking station. Get ready! Good news! That is not a docking station. So there's one mystery solved. I'm going to attempt a manual override on this wall. Could get a bit technical. Hold on. Viitli, toi ei ole manual override. Remember, you're looking for a gun that makes holes. Not bullet holes, but don't worry, you'll figure it out. Seriously, do hold on this time. Mä saan pistää kiinni. Okei, en mä lentänytkään niin pahasti. There we go. Now, I'll be honest, you are probably in no fit state to run this particular type of cognitive gauntlet. But, at least you're a good jumper. So, you got that. You got the jumping on your side. Just do your best, and I'll meet you up ahead. Okay. Voinko mä ottaa sut? Sä oot siinä katsomassa. Okei, minä menen. Off you go. Good luck! Hello, and again welcome to the Aperture Science Enrichment Center. We are currently experiencing technical difficulties due to circumstances of potentially apocalyptic significance beyond our control. However, thanks to emergency testing protocols, testing can continue. These pre-recorded messages will provide instructional and motivational support so that science can still be done. Even in the event of environmental, social, economic, or structural collapse. The portal will open, and emergency testing will begin in 3, 2, 1. Tää on kyllä super cool, koska tää on niinku ekan portaali alku, mutta vaan nyt nähdään millaisen kuntoon Aperture Science on joutunut. Plus erittäin mielenkiintoinen asia, siinä Lab Rat-sarjakuvassa Ratman meni siihen Shellin vanhaan niin kuin nukutuskammio juttuun, mutta sitä ei ole täällä enää. Niin se on voinut joutua. Täällä ei ole myöskään mikään lasi mennyt rikki, että se ei ole myöskään lähtenyt kävelemään. Mä en pysty enää vetämään vessaa, harmi. Erittäin jännittävää kyllä, että mitä täällä on oikein tapahtunut. Luonto on ottanut vallan ja... Cube and button-based testing remains an important tool for science, even in a dire emergency. If cube and button-based testing caused this emergency, don't worry.
the odds of this happening twice are very slim. Ja kyllä Announcer on kyllä paljon kiltimpi Gradosi oli kuin koskaan. Toivottavasti toi Announcer ei koeta tappaa meitä. Please note the incandescent particle field across the exit. This Aperture Science Material Emancipation Grill will vaporize any unauthorized equipment that passes through. Vaikka sulla on semmoista samanlaista charmia kuin Gradosilla, mutta ainakaan se koeta vaankaan vielä tappaa meitä. Tosa tai Gradoskaan silloin on vielä koettanut tappaa meitä. If you feel liquid running down your neck, relax, lie on your back, and apply immediate pressure to your temples. You are simply experiencing a rare reaction in which the material emancipation grill may have emancipated the ear tubes inside your head. Oh, no tota, se eikö kuulosta kovin mukavalta. Mutta onneksi mulla ei ole mitään ongelmia, onneksi se ei vienyt meidän, eiku ei, onko se portal, on tää vissi edelleenkin se portalin juttu, patsi nyt meidän pitää itse, kun meidän pitää, nyt ei tarvitse onneksi odotella, niin me saadaan itse tehdä ne portaille nappula, kun silloin ykkössä piti tylsästi aina odottaa, että me saatiin sen tarpeeksi, tai odottaa sitä, että se portaali meni automaattisesti. Sitten me viedään sillä ne nappulalle, noin, tulee kuutio mukaan, hyvä, menee se sinne. Tämä on myöskin hieno, että niinku heti on paljon niinku visuaalisesti kans hienomman näköinen kuin eka portaali, niinku, että huomaat, että budjetti on vähän kasvanut. Että se on niinku, että ykkösportaali on kyllä niin semmoinen teknologiademo vaan verrattuna tähän kakkoseen. Because of the technical difficulties we are currently experiencing, your test environment is unsupervised. Before re-entering a relaxation vault at the conclusion of testing, please take a moment to write down the results of your test. An Aperture Science Reintegration Associate will revive you for an interview when society has been rebuilt. If the Earth is currently governed by a manner of Animal King, Sentient Cloud, or other governing body that either refuses to or is incapable of listening to reason. Se ennusti Donald Trumpin johtajuuden. Yes. Mennään katsomaan, mitä täällä tulee. Onko tämäkin portaali ykkösen testsemperi? Minulla on kakkosessa. 2019. Kato, kun 19 oli sen portaali ykkösen. Joo, tämä on se. Kato, joo. Tämä, mä en ollenkaan muista. Hey, you made it! There should be a portal device on that podium over there. I can't see it, though. Maybe it fell off. Do you want to go and have a quick look? Joo, mä en ollenkaan muista, että tässä on näin paljon niin portaali ykkösen testsempereitä. No, that's right. Over by the podium, yeah. Hello? Can you see the portal gun? Also, are you alive? If that's important, should have asked that first. Do you know what I'm going to do? I'm going to work on the assumption that you're still alive, and I'm just going to wait for you up ahead. Mä puhun sulle. Kato, Wigley, mä puhun sulle. Then I'll come back, and assuming I can locate your dead body, I'll bury you. All right? Brilliant. Go, team! See you in an hour, hopefully, if you're not dead. Joo. Tää on nuolia, okei. Okay. Ja... Oo. Oh. Onko tänne... Nämä on ilmeisesti niitä Ratmanin piirustuksia. Joo, siinä nähdään toi, minkä Ratman oli siinä Lab Rat-sarakuan niin kuin ihan ekalla sivulla tehty. Ja sitten okay, siinä se kertoo tonne, että ne on sitä Gradosia ollut tekemässä ja... Sitten Companion Cube, ne palvoo Companion Cube, ei kun siinä on, että Glados myrkytti ne scientistit. Onko siinä se meidän Ratman, joka palvoo Companion Cubea? I don't know, it's creepy. Mutta sitten siinä on sitten toi, että Ratman on Companion Cube, jee, ja Glados tarjoaa meille kakkua. Okei, hän on siis tarkkaillut meitä, niin kuin me saatiin jo siitä läpärätistä tietää. Okei, cool. Mutta mä menen ton naamassa sisään. Se vaikuttaa sopivalta. Tää on heti säästi niinku, vaikeampaa löytää, mihin pitää mennä, koska niinku, tää on, ei ole enää niin kliinistä, mitä portaa lykkösessä oli kaikki. Hello. Täältä ainakin minä pääsen eteenpäin, mikä on ainakin se suuri B-asia. Tää on muuten hieno portaa kakkosessa, että mä näen seinien läpi, missä meidän portaalit on. Tarkoittaa varmaan, että tulee aika paljon monimutkaisempia putsleja. Täytyy selvittää semmoista. Some emergency testing may require prolonged interaction with lethal military androids. Rest assured that all lethal military androids have been taught to read and provided with one copy of the Laws of Robotics to share. Menen sinne. Onks tää niinku jotain se niinku joo, tähän on se niinku portaali ykkös December, mikä me silloin portaali ykkös tultiin tuolta ja mentiin tonne. Mun mennään vissiin toiseen suuntaan. Kait.
Paitsi, eikö niin totta. Samainen putsakussel on viimeksi pitivällä tästä sinne. If you feel that a lethal military android has not respected your rights as detailed in the laws of robotics, please note it on your self-reporting form. A future Aperture Science Entitlement Associate will initiate the appropriate grievance filing paperwork. Okei, niin sit osmassa häviä videona nähtiin siihen, tai kun tultinkin tänne, että Animal King Takeover Instruction Video Service Announcement. Näin pitää sitten tehdä, jos näin tapahtuu. Sieltä tulee Animal King turretti. This next test is very dangerous. To help you remain tranquil in the face of almost certain death, Smooth Jazz will be deployed in 3, 2, 1. Ah, nyt olen niin rauhassa. Nyt ei haittaa, vaikka kuolisinkin. Tähän on hyvä kuolla. Ah, kyllä. Ei! Nyt tossa sitä lasia ainakaan, mitä oli portta lykkössä. Mutta silti varmaan sama putset, joo, sinne niin noin, ja otetaan hänet sitä mukaan noin, ja otetaan hänet siihen niin kuin noin, ja sitten me olemme parhaita. Mikä teistä sen perintään muuten oli? Oliko se, eikö ei se on? Ei, meidän infotaulumme on mennyt rikki. Oh no. Eikö tää on nelonen? Okei. Mennään. Okei, ja tuossa edelleen ollaan portaali ykkösessä. Okei. Se tota, hetken nostiko se? Eikö niin, jos se tekee jo, me tarvitaan se kaksi kuutiota tonne. Kaksi kuutiota, siinä on ensimmäinen kuutio. Se menee sinne, minä menen hakemaan hänet. Ui, melkein hypättiin ohi. Menee sinne, sitten mennään hakemaan toinen kuutio sieltä puolelta, noin, nähdään myös oma takapuolemme taas, noin, hieno, ja laitetaan hänet siihen, ja sitten otetaan hänet ja laitetaan hänet siihen. Great work! Because this message is pre-recorded, any observations related to your performance are speculation on our part. Please disregard any undeserved compliments. No mä haluan ottaa ne itteni, koska kehut on aina kivoja. Klados ei kehunut meitä tarpeeksi, mutta onneksi Anna on se kehuu. Hui! Nythän meni, eikö meni, mä en muista menikö se, ei se ole portta lykkäs mun mielestä rikki mennyt. Siellä on maali, mutta täällä on jotain salaista. Mennään katsomaan, mitä on meidän salaisessa paikassamme. Hello? Oh no. Siellä on taas kirjoituksia, siellä on tota kissa. No unreason. Sitten on matemaattisia kaavoja, mistä en ymmärrä. Companion Cube kissa. Söpö. Ja okei. Okay. Selvä. Eli taas tämmönen, okei, okay, siellä on myöskin tutkailut tätä paikkaa. Okay. Erittäin tota, jännittävä salainen paikka, mihin Dagimme on tehnyt juttuja. Remember evacuation training. Miten te evakuoitte? Marssitte niin kuin tommosessa ihme roomalaisessa hyökkäysasetelmassa. If the enrichment center is currently being bombarded with fireballs, meteorites, or other objects from space, please avoid unsheltered testing areas wherever a lack of shelter from space debris does not appear to be a deliberate part of the test. Okei. Okay. 5/19. Kuuliko mä äsken kun viihli niinku whip äänen, mut en mä tiedä, ehkä se oli vaan minä. I don't know, tos mä päästä läpi. Noin, oo. On nyt ollaan ihan uudessa testchamberissa, ei ainakaan näytä mitään tutulta. Tämä tota, nappula, okei, se nappula tekee meille portaan. Me tarvitsemme niitä, että tai kuutio siihen, niin kuutio tulee sinne. All right. Mä saan tota, hänet itsellemme, kun ammutaan sinne. Noin, niin sit hän tipahtaa sieltä hienosti. Kuutio menee meille siihen. Okei, okay. Tää on kyllä hieno, tässä on niin paljon tämmösiä liikkuvia kaikkia uusia osasia, mitä ei ykkösportaalissa ollut plus sitten kanssa. Jos ette aikaisemmin portaali pelannut, niin tota, tähän tulee paljon kaikkia tota, uusia hienoja portaalimekaniikkaa. Saatte niin kuin, että kaikki, ei tehdä pelkästään portaalilla enää juttuja, vaan tulee kaiken näköisiä tota, niin kuin noita erilaisia semmoisia pelimekanisia uudistuksia, mitä en tässä vielä spoilaile, mutta tulee kyllä erittäin monimutkaiseksi tämä peli sitten jossain vaiheessa. Mikä on kyllä ihan hyvä, koska tämä ei ole enää semmoinen kahden tunnin peli, vaan mitä Portta Lykkön oli. The Enrichment Center reminds you that although circumstances may appear bleak, you are not alone. All Aperture Science personality constructs will remain functional in apocalyptic, low-power environments of as few as 1.1 volts. Se on hyvä. Ja vaikka virta loppuu, niin meidän portaali pysyy, meidän kaikki hissit ja kaikki kuitenkin toimii. Toivottavasti Klados ei kuitenkaan toimi. Hello.
This next test applies the principles of momentum to movement through portals. If the laws of physics no longer apply in the future, God help you. Se olisikin aika mielenkiintoista, että jos ei fysiikalla ei tänään toimisi, niin sitten olisikin vähän niin kuin, että olisi mielenkiintoinen tulevaisuus kyllä. Okei, sinne tuli meille portaali sinne. Jei, tämä on kyllä hienoa, että tässä heti alussa on jo niin kuin paljon tämmöisiä monimutkaisempia putseja, että portaali ykkösessä meidän alkuputset oli pitkään semmoisia hyvin yksinkertaisia vielä. Mutta okei, Flink autotaan itsemme sinne. Ui, jahoha. Okei, siis me siitä voidaan ampua meidän kuutio tänne meidän luoksemme vai? Eiku ei meidän pitää mennä hyppäämään se kuution kanssa, joo. Mikä muuten toi kolo tuolla? Eiku sieltä kolossa me tultiin vai? Joo, sieltä kolossa me tultiin. Ja sitten muuta täällä ei sitten olekaan sit sen ihmeelliseen pään. Muuta kuin että hypät, eiku me tarvitaan portaali vielä. Puks. Ja puks. Ja sitten mennään puks. Ui! Ja motion blurritkin tulee mun mielestä portaali ykkösen, ei olisi mitään motion blurreja. Discovered this facility amid the ruins of civilization. Welcome. And remember, testing is the future. And the future starts with you. Ah, kiitos. Erittäin rohkaisesta sanasta. Oi, ei tullutkaan hissi. Mennään suoraan seuraavaan, mihin tippui sinne meidän juttumme. Sitten täällä on meille tosiaan, jos ette portaali ykköstä katsonut, noihin mustiin ei pysty ampua portaaleja, ainoastaan valkoisiin pintoihin pysty ampua portaalit. Alkoi musiikkikin tulla, mutta siellä on meille tollanen, okei, eikö me pitää flinkautella itsemme sitten. No siinä on tommonen flinkautuspaikka, mikä niin kuin näyttää semmoiselta, että siihen pitäisi varmaan pyrkiä. Ui! Ja ylsi, vaikka mä vähän ajattelin, että me hypättiin niin matalalta, kun mä ajattelin, että olisiko tuot ylhäältä pitänyt hypätä. Kuutio me tarvitaan, sekin kans kertoo portaalin laajuudesta paljon, meillä on erillinen zoom-nappula niin kuin portaalissa, että tulee varmaan aika isoja noita alueita meille vastaan jossain vaiheessa, missä pitää miettiä paljon, että mitä tekee. Mutta nyt ei tarvitse miettiä, kun mennään vaan sinne, jos on vähän seinää ja päätetään, kun niin tuolla pääsee kiertämään, että pitääkö meidän murtautua tämän kuution kanssa tuosta läpi, mutta kuutio on sen verran pehmeä tuommoinen muovi, vahtomuovi juttu, niin siitä ei pääse mihinkään. Nyt pääsin niinku supervoimalla. Good work getting this far, future starter. That said, if you are simple-minded, old, or irradiated in such a way that the future should not start with you, please return to your primitive tribe and send back someone better qualified for testing. Oh, no, mä olen tarpeksyä. Mä oon tarpeksyä testisubjekti kyllä. To ensure that sufficient power remains for core testing protocols, all safety devices have been disabled. The Enrichment Center respects your right to have questions or concerns about this policy. Mihin mä voin laittaa mun valituspaperit menemään? Se kertoo mulle sen. Oi, I'm up here! Oi! Oh, brilliant! You did find a portal gun! Oh, the... Do you know what? It just goes to show, people with brain damage are the real heroes in the end, aren't they, at the end of the day? Brave. Pop a portal on that wall behind me there, and I'll meet you on the other side of the room. Okei. Okay. Mä saan minun ystäväni tavata. Täällä ei mitään tamii seitsemäs, mutta... Come on through! Joo, minä tulen. Näin helposti. Hello. Okay, listen, let me lay something on you here. It's pretty heavy. They told me never, never, ever to disengage myself from my management rail or I would die. But we're out of options here. So get ready to catch me, all right, on the off chance that I'm not dead the moment I pop off this thing. On three. Ready? One. Two. Three! That's high. It's too high, isn't it, really, that? All right, going on three just gives you too much time to think about it. Let's go on one this time. Okay, ready? One. Catch me, catch me! Ow! Ow. I am not dead. I'm not dead! Plug me into that stick on the wall over there, yeah? And I'll show you something. You'll be impressed by this. Okei, laitetaan sut kiinni tommoseen mukavaan putkiloon. Yeah, I can't do it if you're watching. Seriously, I'm not joking. Can you just turn around for a second? Ei, mä oon nähnyt, mitä sä teet. Mä oon nähnyt, mitä sä teet. Okei. I can't. Alright, you can turn around now. Bam! Secret panel. Right open. While your back was turned. Oo, sä oot niin taitava. Let's get hand off with him. Okei, no tonne mä sit varmaan pääsen, okei. Ei sit mennä sit tänne ulkopuolelle. No rail to tell us where to go.
Oh, this is brilliant. We can go wherever we want. Just hold on there. Where are we going? Seriously. Hang on, let me just get my bearings. Just follow the rail, actually. Pääset irti reilistä, mutta silti haluat seurata sitä reiliä. Okei. Okay. Ja sit joudun vaan tekemään enemmän duunia tässä näin. Olisit vaan pyynyt siinä. Oh no. Yes, hello, we're not stopping. Don't make eye contact, whatever you do. No, thanks, we're good. Appreciate it. Keep moving. Hello. Hello, Max, ootko niin söpö? Mä haluan jutella sulle. Hello. I'm different. Oh. Oh, voiks mä pelastaa sut? Mä haluan ottaa sut, antaa sulle halen ja tota, niinku vähän tota, silittää sua. Probably ought to bring you up to speed on something right now. In order to escape, we're gonna have to go through her chamber, and she will probably kill us if she's awake. If you want to just call it quits, and we could just sit here forever. That's an option. Option A: sit here, do nothing. Option B: go through there, and if she's alive, she'll almost certainly kill us. So, if you've got any reservations whatsoever about this plan, now would be a tremendous time to voice them. Right now. Okay, Wheatley, mä valitsen... In case you thought to yourself, I've missed the window of time to voice my reservations. Still open. Mä valitsen vaihtoehdon A. Mennään seuraavassa osassa katsomaan, onko Klados vielä hereillä. Meidän pitää mennä ilmeisesti hänen huoneensa läpi, jos me halutaan päästä karkuun. Vähän kyllä jännittää, mitä Kladosille kuuluu kaikkien näiden vuosien jälkeen, mutta me kyllä tuhottiin aika pahasti, niin kyllä se varmasti vielä siellä nukkuu. Mutta tota, tulkaa mukaan ensi kerralla, kun mennään katsomaan sinne ja toivottavasti päästään karkuun täältä aperturesta. Nähdään ensi kerralla. Ensi kertaan se on moi moi!